Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään pelaillaan taas Need for Speed Hot Pursuitin remastered-versiota. Ja totta, niin jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Mä kävin vähän täällä jossain ajelemassa parantelemassa vähän täällä aikoja. Esimerkiksi tossa noin nyt 3.40 tonne ajaksi. Sitten mä ajoin tätä korkikannonia tästä testasin, mutta ryssin sen siinä lopussa, niin ei onnistunut. Eli täällä ajellaan Paganilla. Pakani Cinque, tommonen roaster-versio, melkein parin millin arvonen, 2010 vuoden top speedi 349 kilsaa ilman, tunnissa ilman nitrojen kanssa vielä enemmän, 0-103.2 sekuntia, ei huono. Mennäis kattoo nyt, jos päästäis ihan maaliin asti tässä nyt. Silleen ihan puhtaasti, tai no puhtaasti, mutta että saataisiin se kulta siitä niin napattua talteen. Se 1-2-2 vaaditaan siihen. Ajoin ton 1-2-5 tossa noin. Tää ei vaadi mitään muuta kuin, että tässä on tietty se, kun koittaa vähän vastaan tulevaa liikennettä ja muuta väistellä siinä, niin siinä on aina se oma riskinsä sitten. Saisi niinku vähän tätä boostia tonne, taisi nitroa tonne noin. Tosiaan mä ajattelin, että tässä jaksossa ajattaisi näitä katukisoja. Ja sit mahdollisesti ensi jaksossa, jos jengiä kiinnostaa tätä nähdä, niin otettaisiin vaikka sit poliisihommia haltuun. En tiedä mille se kuulostaa porukan mielestä. Vittu! Sori, mutta niin ei ollut. Ajattelin, että mä loukkaan siitä vieressä silleen niinku, että saisin vähän boostia, mutta ei toi näköjään paljon nyt sitä anna kyllä. Noin. Nitro. Katsotaan, oliks toi jo kohtalokas törmäys toi, minkä mä tein tuolla niin kun ajan puolesta. Tosta noin saa vähän nitroa kerättyä. Katsotaan, nyt tästä tässä aika hyvin, ei tarvii edes ajaa niin sanotusti päin vaan. Noin. Siitä kaartellaan. Mennään vähän tämän vastaantulijan kaistalla, niin se riittää ihan hyvin. Tuohon nitrokeräyksen. Vittu, tuossa lopussa niin meinaa mennä aika pahasti tonne munilleen tuo homma. Ja eikä se vieläkään, kyllä se vaan se pienet virheet maksaa sen kultamitalin saannin, eli tuota. Kyllä tässä nyt vissiin pakko on ottaa tässä niskasta kiinni ja ajaa ihan kunnolla nyt. Ja 6 Porsche avautui, 911 Turbo S Cabrioletti. Ei yhtään huono se, mutta no se heitti mut pellolle sieltä. Se on tietenkin se, että jaksaako nyt hinkata viimeiseen asti tossa. Voidaan tietenkin ottaa tää Memorial Valley ja katsoa tää Breach of the Peace. Niin, Hot Pursuit. Joo, täällä on vissiin nyt sitten vähän enemmän poliiseja ja kaikkea muuta. Aha, spike strippi. From the rear of your car. If another vehicle drives over the strip, they will be damaged and temporarily immobilized. Se on hyvä tommonen antipoliis juttu niinku vanha kunnon piikki, mutta so only fire when you are confirmed a hit. Noniin. Heads up display will let you know when the system is online. Kuulostaa hyvälle. Tät pääsis nyt niinku ajaa sitten tätä SRT 8 Chargeriin. Tällä ollaan ajettu 0 kilsaa, niin se on ihan kiva. Kiva itse asiassa käydä kokeilla. Porschellakin saa ajaa, Mazdalla saa ajaa. 0-105 sekuntia, 265 niin kuin huippunopeus, 267. Kyllä tuolla ehkä Chargerilla niin kuin lähtisin liikenteeseen. Täällä on tietenkin Bemarikin täällä. Ihan kiva, ja sitten täällä on classified tiedot tässä näköjään. Mitä tässä oli?
332 heppaa. Ok. Joo. Kädetä 425, tää on just tämmönen kunnon muskeliauto. Ei ole välttämättä se nopein näistä, mutta mennään tuolla punaisella. Mikä Inferno Redi olikaan, niin mennään sillä. Katsotaan, että miten tää kisahomma oikein menee. Win race without bastards. Joo, joo. Näin olisi tarkoitus. En halua, että meitä saadaan kiinni. On taas kovat katukiset. 35 mailia oli vissiin tossa speed limitti, kun ollaan Jenkeissä. Tota niin, painetaan tässä näin nyt vaan hulluna eteenpäin. Sitten kun muistaisi vielä sen napin, että mistä se spike strippi oikein tulee. Mutta sitten. No, siihen vähän kolhittiin ja omaa autoakin. Ei se on niin vaarallista. No, ei saatana. Vähän meinaa tota niin mennä mutkat leveeks. Tuntuu ton pakanin jälkeen vähän tois mopoautoon liikenteessä, mutta semmostahan se on välillä. Ahaa, siellä on. Aiko Mustangilla vai millä se oli? Kerennyt ois kautta. Tosissa ollut tota niin oiko reitii. Ei tullut sitä nyt käytettyä. Se on tossa takana. Ah, spike on tossa. Noin, sinne lähti. Ainakin sekyttä perästä. Oho. Pikku luisussa täällä näköjään samaan aikaan. Ei huono ollenkaan. Sieltä tulee lisää kohta porukkaa. Tosta painetaan näitte ohitte. Siitä vaan läpitte. Eikä tässä mitään ongelmaa ole. Fuck! Ja siihen törmäsin sitten. Ei näin. Ei todellakaan näin. Nyt on pakko vähän koettaa skarpata. Siinä on sun taas oikkari. Jäi se käyttämättä. Ja nyt mä oon aika paljon jäljessä, mutta niinku huomasin tossa viime videolla tuli, ahan nää pysäyttää oikein nää autot tänne näin. Niin tässä on vähän tämmönen niin sanottu kuminauha tekoäly kyllä. Tuntuu noin vastustajatkin vähän hidastavan silloin, kun tota ite ajaa paskasti, eli tota niin ei tää nyt niinku vielä on menetty peli, vaikka yhden tommosen törmäyksen tekisikin tossa noin. Taas jätin ton saatanan tota oikkarin käyttämättä. Aika huonosti menee, mutta menkö. Tulisikohan se poliisi vähän lähemmäksi, niin vois käyttää se ton spike stripin. Se vissii kyllä. Ahaa. Tässä on siitä läpitten vaan. Sinne jäi vissiin joku vihollinen. Hyvilleen skyyttää auto pois tieltä. Ai. Ei tää nyt vieläkään mikään ihan esimerkillinen suoritus on, mutta koitetaan nyt pahtaa menemään, minkä keretään. Katsotaan, tässä on vissiin joku. Täällä on joku junarata. Ratapiha. Se on ihan kivat nää oikkarit on ihan silleen hauska lisä näissä, että voi etsiä niitä ja sitten tota ne katsoa, että jos pääsee vähän nopeasti. Tuossa olisi ollut kans oikoreitti, mutta oho, osuin näköjään siihen kyttäautoon, vaikka koitin mennä sit välistä. Tiukka tilanne, tosta sit ois päässyt kyllä kiertämäänkin sen. Mutta ei tässä nyt suurta hätää, no kytät tulee aika kovaa perässä, eli nyt pitäis kohta heittää vissiin vähän spike trippiin tohon. Toinen vaan jäi sinne, niin ja maali ykkösenä, ei mikään hyvä suoritus, mutta kulta saavutettu toisin kuin siinä pakanikisassa, niin tota otetaan tää vastaan. Noin, vengeance is mine. Muutama poliisi saatiin sieltä pois pelistä.
vähän piikkimatto kiusailu poliiseille siinä. Tuo on ihan hyvä, että tulee tommosia lisäjuttuja, niin pysyy mielenkiinto hommassa. Jaguari XKR. Ai ai ai. Kelpaa. Ihan kauniin näköinen auto. Kieltämättä. Noin. Siitä se. Tuolla on vielä toi, kummittelee toi Pakanikisa, mikä ryssittiin taas tossa. Mut tota niin, mennään ottaa uut Oakmont Valley, mikäs täällä on. Unlimited Driving Pleasure. Porschessa GT:tä pääsee testaa tuolla. Sitten tota niin, Carson Ridge Reservoir. BMW Roadsteri. Vissiin siellä. Mikäs tää Coral Bay on? Time Triali toikin. Mennäs tänne Bemari-eventtiin. Otetaan tommonen sininen väri. Deep Sea Blue metallikki. Sillä niin eteenpäin. Ja tota niin, tai ihan tämmönen peruskisa. Ykköseksi täytyy koittaa päästä. Saa eniten bountia ja tota niin, niin edespäin. Kauniisti lokit laulaa, kautta linnut laulaa, huutaa, rääkyy. Mitä sen haluaisi sanoa, että lähdetään ihan paikaltaan sulitelle liikenteeseen. Kumi palaa ja musiikki pauhaa autossa ja avoautolla on mukava ajalla ja kaikilla on Bemari. Totta kai. Tasaväkistähän siinä joku törmäsi jo. Joku törmäsi johonkin. Päästään tästä vähän kaartaa ohitte. Oi vitsi kun mennään vähän luistella. Ei siinä olisi ollut taas oikkari. Vitsi kun mä onnistun aina väistään noin. En tosta enää viittinyt ruveta kääntää tonne päin. Olisi tullut tästä vissiin. En tiedä kuinka paljon toi todellisuudessa oikaisee, mutta tota niin, kuitenkin sieltä tulee aika kovaa ohitta. Tuntuu, ettei itellä pytyt oikein riitä. Vastustajan autojen kuminauha pytyt on vähän toimii aina vähän mielenkiintoisesti. Tietenkin niin oli vähän nitroa siinä kanssa. Tai tosta mutkan jälkeen heti vähän nitroa, niin saadaan kiinni täällä näitä edessä ajavia. Ja tota niin, sitten tää siitä luisossa. Tää on kyllä ihan nautinnollista tälleen. Pääsee vetää kunnon sladit ja sieltä kerää noin nitrot täyteen. Pääsee tosta pahtaa hyvin ohi. Tossa olisi päässyt taas jonnekin maisemareitille. Nyt me mennään ihan tätä asfalttitietä pitkin tällä meidän BMW Avoroosterilla. Sieltä tuli vaan toi vastustaja aika kovaa ohitteet. Tuntuu taas, että ei oikein vauhti riitä. Ei mitään. Nyt vaan kaasua, saatana. Siellä joku vissiin törmäsi jonnekin. Driving milestone tuli näköjään. En tiedä, tuliko jostain siitä, että on ajettu tarpeeksi vai mitä, mutta nyt on kyllä vähän tota niin noin. Toi mutka meni erittäin huonosti. Tää meni vähän paremmin. Ei vittu, siinä olisi ollut taas joku reitti. No nää viholliskuskit tai nää CPU-kuskit tunnu kumminkaan hirveesti käyttävän noita. Taas olisi ollut siinä. En tiedä mistä toi olisi sitten ajanut, mutta aika tommonen niinku nopeatempoinen musiikki tässä. Aha, siitä mä en saanut mitään. Ei ollut vissiin tarpeeksi hyvät sladit. Nyt täytyy vähän koettaa laittaa perää tohon eteen, ettei pääse ajaa sieltä ohi. Joutuu kiilata törkeästi
eteen. Sieltä se kovaa vaan ajoi suoraan perään. Ei paljon kaveria kiinnostanut. Jos auto ottaa vähän hittiä. Ja mulla oli tuota boostiakin näköjään tai nitroakin tuohon tullut vähän lisää. No joo. Siitä kivasti ykköseksi. Ilman suurempia ongelmia. Oli silleen näennäisesti tasaväkistä kisailua tuossa noin, mutta kyllä se siitä sitten kuitenkin meidän voittoon päätyi. No niin, bounty kasvaa ja yksi uusi rewardikin tuli. Servolet Transportti. Ei niin korvetti. Korvetti Transportti. Ai ai, tää on kyllä ihan tota niin. Siistin näköinen. Kulkine. Pakko myöntää. Tuossa nyt Coral Baytä ja sitten tota niin. Tänne tuli Eagle Crestiin vissiin toinen ajo. Siellähän me ollaan itseasiassa ajettukin jo. The Sports Car Named Desire. Katsotaan, minkälainen kisa täällä on. Siinä on sitten tää Nissanin Roadsteri kanssa tarjolla. Näitä muita, mutta taas toi tää täältä ajo. Katsotaan, miten tällä. Seductive performance every day based on the car tällä pärjää. Mutta tää väritään ihan. Black Cherry on ihan tota niin, ihan hyvän näköinen tässä autossa. Täytyy ykköseksi taas koettaa päästä vissiin yöllä. 3 aikaan, kun oli tää kisa. Joo. Kyllä. Elikkä tota niin 10.8 kilsaa tää. Tälleen mukavasti yöaikaan täällä. Täällä on vähän Subaru ja Mitsubishi ja kaikkea muuta vastaavaa. Meitä vastassa. Pääsee tästä viimeiseltä sieltä ja Mazdakin siinä. Viimeiseltä sieltä kirittämään niin sanotusti. Näitä vastaan. Ihan kivasti kerääntö tossa ja tuota, ajaa näitten perässä, niin tuota nitroa, niin painetaan siitä menemään. Ei vitsi, siinä oli taas toi. Aika siistille näyttää tässä toi. Onneksi toi vastustaja törmäs tohon autoon. Mä ite varmaan muuten törmännyt. Ei helvetti, minne mä ajan? Nyt ne enää lähtee hanskassa. Se on vaan huono, kun vaihtaa autoa koko aika, niin ei pääse aina silleen samalla tavalla sinuiksi näitten kanssa. Mennään tästä pikku oikoreitti. On nyt shortcuttina. Mä oon näitä aika vähän löytänyt tai niinku ajanut. En saanut kyllä kiinni kavereita sitten yhtään. 4. vasta. Mitä helvetti? Tuntuu, että tää Nissan ei oikein käänny. Tossakin koitin painaa silleen kivasti sopivasti jarruun. Tossa lähtenyt sladiin. Tässä on samalla tavalla sladitettua tänne. No, siinä vähän vastustajat kämmäili näköjään, niin se oli meikäläisen onni. Sekin on sitten yksi juttu, että mä en tiedä miten paljon tästä todellisuudessa niin sit voittaa noilla shortcuteilla. Kaipa niillä jonkun verran saattaa voittaa. Noin, se meni ihan ok. Olisi voinut ehkä mennä paremminkin toi mutka, mutta täällä on luonnonpuisto, National Parkki. Väännetään täältä. Oho, vittu se törähti siihen, mutta vissiin vastustaja törähti vielä vähän pahemmin. Niin ei oo mitään suurta hätää. On sitä aika tommosen nopeen musiikin tahdissa. Painetaan taas menemään. Minkä keretään. Se on niinku, onks se koko aika kun ajaa tässä vastustajan kaistalla, niin saaks mä siinä koko aika niinku lisää tota. Vaikka se vaan silloin kun joku tulee vastaan sieltä. Okei, tiedät kumpi tässä nyt oli sitten
ns. Oikea reitti. Mutta mennään nyt tälle puolelle sitten. Se oli vissiin vastaan tulijoiden kaista toi toinen. Nyt on vastustajat jäänyt jonnekin hyvin pitkälle. Noin, päästiin aika helposti loppupeleissä kuitenkin ykkösenä maaliin, vaikka alkuun tuntui, että oli vähän vaikeuksia pitää toi nisukka hallussa. Mutta eipä tässä nyt loppupeleissä mitään suurta hätää ollut kyllä. Mitäs sieltä? New series available. Jaha. Mitäs täältä aukes? Performance events now available. Ok. Semmonen sieltä. Elikkä. Niin tuolla on toi, edelleen toi pakani. Täällä on muscle reflex. Memorial Highway. Tää on tota ne. Selvä. Pitäisköhän käydä toi tuolta vielä kiskasemassa, toi Memorial Highway-kisa tosta noin, ja päästään kunnon jenkkimuskelilla liikenteeseen tänne näin. Camaro SS tässä näin. Olisi ainakin tarjolla. Ja itseasiassa mulla ei muita autoja tarvitse täällä ollakaan auki, niin me lähdetään täällä Camaro SS:llä liikenteeseen. The line between concept and reality was beautifully drawn. After a 7-year wait, the new Chevrolet Camaro is back and honors the style and performance of the original 60s Camaro. Rally yellow. Lähetään sillä liikenteeseen. Ai ai ai. Tossa on hieno Mustangi. Kelpaisi erittäin hyvin. 8 tonnia bountista. Tai ykköspaikasta bountia. No, vähän Mustangia ja muita Amerikan rautoja, muskelirautoja kisaamassa. Katsotaan miten tää lähtee. Vedetään heti tästä tänne näin. Katsotaan auttaako tää shortcutti meitä mitään vai oliko tää vaan niinku huono ratkaisu. Tää vaikutti, että toi ei ihan hirveesti kyllä jeesan välttämättä. Tulipa ajettua sitä kautta. Ei mun mielestä tuntunut hirveen hyvällä oikoreitillä. Mutta nää on näitä. Sen takia myös sanoinkin, että pitäisi vähän tietää, että mitä oikoreittejä tässä kannattaa käyttää. Toi näköjään lähti tonne noin. Että kyllä nää näköjään välillä näyttää käyttävän. No, toi olisi voinut olla itse asiassa hyvä reitti. Se on vissiin nyt ykkösenä siellä se, joka lähti sitä oikkariin pitkin. Ei kun tää on ykkösenä. Ei tainnut tulla, taisi tulla tuolta just. Vittu, lähti vähän liikaa liiraa tuossa toi auto. Liian paha sladi. Perkeleen. Kerpeleen perkele. Ai ai ai, nyt tuntuu, että kaikki tulee ohi. Ei meinaa mahtaa mitään. Nyt ei paljon kytät ollut kiinnostuneita. Ei oo kytät ollut kiinnostuneita meidän meiningeistä. Slipstreamiin vähän siinä. Oho, törmäsin siihen, meni vähän vauhtia siinä, mutta ottaa tosta pikku kiihdytys, niin saa siitä ohitettua sen ja siinä olisi ollut kans tota niin oikkari ja sieltähän se tulikin se vastustaja, mutta ei se onneksi ohi päässyt kuitenkaan. Ja sain paremmat vauhdit tosta mutkan jälkeen loppupeleissä sitten. Ai ai ai, toista estin, mutta toinen pääs sitten livahtaa ohitte. Ahaa, sieltä tuli oikkarin kautta. Mä oon nyt kolmantena. Perkele, tää nyt ei mene ihan putki. Tässä taas sitä
tätä nitroa pitäisi tässä muistaa koko ajan kerätä. Se on kuitenkin aika tärkeässä roolissa. Niin sanotusti. Siellä olisi ollut taas joku reitti, mutta en tiedä miten paljon toi oikaisee. Mennään tässä slipstreamissa vähän. Jos tästä saisi vähän kiritetty. Niin sanotusti. Ei vittu kun ne pääs hyvin tosta. Paljon meillä on tätä kisaa jäljellä vielä. Tätä ihan liikaa varmaan on. Saa tota ne. Se on tossa se maali. Uhuh. Keulan mitalla ohitte. Se meni aika tiukille jo. Toi kisa, mutta selvittiin kuitenkin voittajana maaliin, mikä on niinku tärkeintä. Pari uutta revardia sieltä. Jenkkiautojen kilpailussa niin selvittiin voittajana maaliin. Mitäs tää wanted leveli nousi? Hiimani sai lisää wanted leveliä. Big Timber passissa viimeksi nähty servoletti. Oliks taas Big Timber passi? Impressa VRX STI. Noni. Selvä. Kelpaa. Ihan tänne niinku katukisapuolelle saatiin myös toi auto. Kyllä. Mitäs täällä on sitten? Oakmont Valley. Otetaan tää Porsche-homma vielä tästä. Carrera GT. Originating from the pits of Le Mans after a 16th overall victory, the engineers went on to develop a concept to show what was technologically feasible. 1,270 handcrafted units were built. Hopeinen tällä kertaa. Ja lähdetään ajamaan. Uphill. Ok. Nousuihin kannattaa säästää nitroa. Aha, täällä on vähän. Tuota noin niin pientä, onko tää pientä ukkosta vai? Vai minkä tyyppistä? Tuolla leveän näköinen auto. 2021 on niinku tavoitteen saada. Nyt ajetaan taas niinku kelloa vastaan. Katsotaan onnistuuko tää kelloa vastaan ajaminen nyt niinku millään lailla. Nousuihin pitäisi niinku muistaa laittaa se. Ainakin Porsche kyllä käyttäytyy kivasti. Painetaan tässä nyt kuitenkin vähän tätä nitroa. Ehkä tossa oli vähän turha jarrutus. Ei mennyt se ihan putkeen, mutta hyvin pysyy tiessä kiinni tää auto, vaikka on vähän vettä tien pinnassa ja tosiaan saamat vilkkuu ja ukkonen laulaa tänne sulosointuisiin säveliin tuolla. Täällä ei oikein hirveesti tunnu olevan ihmisiä täällä. Sitten tossakin olisi ollut noin pitäis noin saatanan oikoreitit kyllä nyt niinku huomioida. Mä katson, mulla menee jotenkin niin tähän ajamiseen tää keskittyminen, että jää noin oikkarit käyttämättä ja sit mä varmaan häviin siinä aikaa. Mä en tiedä kuinka paljon mä häviin siinä aikaa, mutta varmasti jonkun verran voisin kuvitella. Noin. Carrera menee kivasti sladissa siinä. Ei tässä niinku huonon näköiset maisemat oo varsinkaan tälleen yöllä ja sateessa ja muuta, että ihan silleen kyllä nautinnollista puolella. Se on vähän outoa, että tässä pelissä on rajoitettu FPS 60, kun tää on kuitenkin PC-peli. Niin nykyaikana on kuitenkin 144 Hz korkeammallakin virkistystaajuudella olevia näyttöjä, niin 60 FPS on vähän outo rajoitus. Laitoin itse asiassa Tenhokin kanssa viestiä. Tenho miettii, että onko se crossplayn takia, mutta en mä tiedä, onko se senkään takia, vaan onko se vaan niinku
sitä laiskuutta. Ei vittu! Menikö hopeelle? Menihän se. Mä en vaan pääse näis näköjään tota niin tolle kullalle näissä aikajoissa. Saatana. Kaksi aikaa jo tähän jaksoon ja kummassakin jäi uupumaan toi. Aika paha. No, noita voi hieroa sitten erikseen. Niitä ei nyt tässä videolla tarvii ruveta hieroa. Audi R8 Spideri. Aika jees. Ehkä nyt niin isoja tunteita herätä toi auto, mutta kuitenkin ei toi huono auto toikaa tossa noin. Eiköhän tää ihan hyvä niinku lopetus tälle jaksolle. Hopea ja häpeä, vai miten se meni se vanha sanonta, vaikka tota niin olisi tietenkin mielellään, että on kullan ajanut noista parista time trialista, mutta tällä kertaa se nyt ei onnistunut. Seuraavassa jaksossa mä ajattelin tosiaan, että mä voisin vähän ajella tota niin hoitaa noita poliisihommia, eli sillä niin kuin koettaa vähän kiusta katukisaajia, niin tota siinä on sitten semmoista luvassa. Mutta niin pistäkää peukkuu ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä materiaalia jatkossa, ja kommentoikaa sinne kommenttikenttään, että minkälaisia mietteitä nämä videot on niin kuin herättänyt tämän pelin parista ja näin, että kiinnostaako nähdä lisää. Ja semmonen mua kiinnostaisi kans tietää, että kiinnostaako nähdä tätä peliä Twitchissä, striimissä, vai katsoinko mieluummin niin kuin videot täällä YouTuben puolella, että sekin on tämmönen näin, niin kuin, mitä mietin tässä näin, että kummin kannattaisi hoitaa. Ei mitään. Kiitoksia, että katsoit videon ja seuraavan kertaan ja moi moi.